ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon ensimmäiseen patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Nyt pitäisi olla se ensimmäinen hetki, kun tämä auto liikkuu. Tämä on ajettu tänne 2,3 Renaultin dieselikoneella. Ja nyt pitäisi lähteä ulos tällä Volvon P200. Jännitettä. Fiattiin sain nostettua koneen paikalleen ja penkkikin rupeaa hahmottumaan paikalle. Whitebody on myöskin ajokunnossa, siinä jo muutama lähtökin otettiin, mutta pitää katsoa tiistaina. On viimeinen mahdollisuus käydä tuolla Suonenjordalla kokeilemassa ennen niitä kisoja, niin jos löytyy vaan palkkakuski, niin varmaan käyvä. Muuten tarvii vaan käydä vähän jossain syrjäkylillä polkaisemassa, että onko se seos sinne päinkään.